Hakemaan Pepsiä jostain, jos siellä mä ammun itteni, miksi, mitä voi? Minne Tröpän Pepsi katosi? Misteri! Ei se täällä voi. Ruben, oot sä kuullut jotain sitä Pepsistä? Se on sul... No niin, kuulepas nyt kissa. Voidaan tehdä tää hyvällä tai pahalla. Sä nyt saatana kerrot, missä... Sä et pääse pois ennen... Vittu, se kissa pääsi karkuun, saatana. Ei, hetkone. Salli, jumalauta. Salli nyt ihan oikeesti. Tajut sä yhtään paljon, kun tommoset Pepsit maksaa kaupassa? Siis niinku ei paljon yhtään mitään. Ai, meillä on kokis. No ei sit mitä. Sitähän mä lähden Salli, miksi sä joit mun Pepsit? Ne maksaa helvetisti. Tulkaa auttamaan. Täällä on oltava jotain, joka muistuttaa Pepsiä. Jotain Angry Birds paskaa. Ei. Puhelin. Ei. Tarroi. Ei vittu mit. Huomenta vain, motherfucking katsojat. Onkos nyt keskiviikko vai torstai? Näillä erittäin kuumilla keleillä mulla on tapana juoda Pepsi Maxia mistaansa muodossa. Useimmiten nesteenä Tosiaan täällä kotonahan sitä ei tällä hetkellä ollut, joten lähdin etsimään sitten ja kävin kiduttamassa kissaa ja lopulta se löytyi sitten se Pepsi. Löytyikö Pepsi Maxia? No vittu ei saa!